Halo? Halo? No niin, keitetään runoporo kahvia. Okei, otetaan ensin kahvidesiin. Yes. Tässä on meidän kahvi. Ja sitten tässä on meidän, missä vesi keitetään. Tällainen. Noin, pistä se päälle. Sitten etsitään muki, kahvimuki. Tämmönen. Pieni hetki. Otetaan sitten vähän parempi kahvimuki. Tämmönen. Lusikka. Ui, poroja tonne. Ja sitten hunajaa. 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 Kyllä se runoporo tietää. Todellakin. No niin, sitten otetaan sitä vettä. Ui, se kiehuu. No niin, sitten juodaan. Runoporon kanssa. Kahvit. Kahvit. No niin.